1300-luvulle ja se on Turussa julistettu, nyt muissakin Suomen kaupunkeissa, ja pitää lisätä myöskin, että Lake Worthissa Mika Akkanen, joka on Turun protokollipäällikkö, tavattiin Turussa mun kirjan julkistamistilaisuudessa, ja mä kutsuin, että jos me tehdään vaikka vaihtokauppa, että mä menen sinne yhtenä vuotena ja hän tulee tänne, ja hän sanoi, että se olisi todella upeaa, saa nähdä. Huomenna, jos Jumala suo, on meidän Herramme ja vapahtajamme armorikas syntymäjuhla. Ja julistetaan siis täten yleinen joulurauha kehottamalla kaikkia tätä juhlaa asiankuuluvalla hartaudella viettämään sekä muutoin hiljaisesti ja rauhallisesti käyttäytymään. Lopuksi toivotetaan kaikille kaupunkin asukkaille rauhallista joulua ja ennen kaikkea teille lepokotilaiset ja me muut. On todella suuri ilo olla täällä. Tämä rauha aika julistaminen on kestää 20 päivää tästä päivästä Nuutin päivän, eli tammikuun 13. päivään. Kiitos. Me kiitämme menneestä vuodesta. Kiitämme kaikesta hyvästä, kaikista siunauksista, mitä meille sen kuluessa annoit. Kiitos juhlasta, jota saamme yhdessä olla täällä aloittelemassa. Kiitos joulun rauhasta, joka nyt on julistettu. Ainoastaan sinussa me saamme rauhan. Maailma ei sitä voi antaa. Siksi pyydämme, avaa sydämemme ottamaan vastaan sinut, kun tänäkin jouluyönä synnyt valoksi pimeyteen.